olin auton ratissa ja radios kuulu, muistaakseni siinä nyt en ihan sanatarkkaan muista, mutta siinä taidettiin kysyä, että onko sinulla Suomen paras remonttikohde, jotain tämmöistä, ja justiinsa ikkunoista siinä taisi olla puhetta siinä mainoksessa, ja sitten kerrottiin toi Pihlan nettisivu, niin sitten kun kotiin pääsin, niin rupesin heti selailemaan. Elikkä minä olen kainuulaisen Miska. Ja Sonja Blomberg. Ja sitten meillä on meidän pienokainen Kasper. Ja tää on 90-luvulla rakennettu tämmönen puurunkone rakennus, mikä on sitten luonnonkivillä vuorattu ulkopuolelta täysin. Että semmonen vähän erikoisempi tapaus. Seuraava remontti olisi sitten ikkunan remontti, että suurin syy siihen on, että kaikki ikkunat, mitä täällä tällä hetkellä on, niin on tommosia kiinteitä ikkunoita, ettei saada oikein kesäsi tuuletettua. Ja ovetkin rupeaa olemaan jo sen verran eläneet, että niistäkin falskaa sitten aika hyvin läpi. Niin semmoinen olisi suunnitelmissa. Jos niitä saisi avattua, niin ei tarvitsisi tuulettaa aina ovien ja yläkerran parvekkeen kautta. Että helpottaisi varsinkin sitten, kun kokkaa, ettei ole liisituuletinta, niin saisi kätevämmin vähän sitä lämpöä. Höyryjä pois. Taisi olla muistaakseni samana iltana, kun se mainoksen kuulin, niin puhelimella selasin Pihlan sivut ja sitten puhelimesta etin kuvan, minkä laitoin sinne ja osallistuin siihen kilpailuun. Ja sittenhän mä aluksi rupesin sitä omassa Facebookissa jakamaan ja Sonja kanssa jako sitä kans Facebookissa. Ja no sittenhän me aika siinä alkuvaiheessa niin noustiin kyllä johtoasemaa, mutta sitten siinä viimeisillä viikoilla tuli aika kova haastaja sinne, joka sitten veti meidän ohi. Niin sitten ruvettiin sitten perheenjäseniltä pyytelemään apuja ja kaikilta mahdollisilta tahoilta, joita tunnetaan, niin sitten saatiin ne äänet kasaan ja näin ollen ollaan tässä tilanteessa. Ehkä niin kuin tarkoitus on tässä, tai haaste on tässä se, että saadaan tän mökin niin kuin erikoisen ulkonäköön sopivat ikkunat. Että ei pysty ihan yksin lähteä niin kuin soveltamaan näin isoa projektia. Että säilytetään semmoinen mökkimäinen luukki tässä näin. Pihlalla oli tosi paljon hyviä vaihtoehtoja siihen, että saadaan hyvät kestävät ikkunat, mutta kuitenkin niin kuin haluttuun tyyliin. Tuntuu tosi hyvältä, kun voitettiin tämä Suomen paras remonttikohde kuvakilpailu.